Tarina alkaa Pallakselta. Isäukko oli sitten 50-60-luvun alussa Pallaksella hiihdo-opettajana ja sitten sai idean perustaa oma hiihtokeskus eli Olos. Ja se tarina on sitten tästä laajentunut koskemaan koko Lappia ja pikkuhiljaa vallotellaan tuota muuta Suomea. On oikeastaan aika hienoa olla nyt mukana tämmöisessä yrityksessä, jossa on paljon erilaisia työntekijöitä ja eri alojen työntekijöitä. Minun työ koostuu paljon yrityksen strategiasta ja suhteesta ympäristöön ja uuden kehittämisestä. Tai jonkunlaista luovaa hulluutta tässä kuitenkin tarvitaan. Ihmiset haluavat kohdata paikallisia ihmisiä ja haluavat kohdata uudelleen niitä samoja ihmisiä. Ja tässäkin kuulinko joku tuttu, niin sanoi, että hän aikoo tuoda lastenlapsensa, että kasvattaa niistä Lapin kävijöitä. Tämä kuulostaa tosi hienolta. Jos katsotaan kaukaisen tulevaisuuteen, niin toivoisin, että nämä maisemat, mitä meidän tuntureiden päältä näkyy, niin nämä säilyisi ja tullaan katsomaan ja kokemaan särkemättä tätä ympäristöä.